19. joulukuuta ja maalaushomma. Tässä nyt eilen maalattiin, toi puoli tosta katosta oli jo tallissa maalattu aiemmin kertaalla ja se maalattiin toisen kerran ja tämä puoli maalattiin eka kerran. Ja nyt se on maalattu myös pääsääntöisesti toisen kerran ja täällä on jotain tämmöisiä laiskuuttani maalaamatta jätettyjä kohtia tuolla putkien takana, että niitä pitäisi pistellä sitten paremmalla aikaa. Ja toi seinä tossa on myös vielä maalaamatta, mutta muuten nyt tuohon kupariputkelle asti nämä seinät on myös täältä maalattu sitten ja yhtä lailla tonne noin ja tuolla nurkassa sitten se vähän maalaamatonta tuossa oven päällä, mutta muuten tää nyt rupesi aika lailla olemaan niinku maalattu seinien ja katon osalta sitten tää autotalli ja muuten täällä nyt on sitten taas lisää siivoiluita tuossa kesältä, noita kaikennäköisiä räystyslaitoja ja muita runkopuita kattorakenteista tuossa ottamassa sisääntulon tekemistä tuossa eessä, mutta nyt olisi pakko saada eestä, että tänään ilman. Joku ajojärjestelijä soitti, että huomenna olisi keittiö tulossa, tai se tälle päivälle sitä tarjosi, mutta pitää saada paikkaa. Tänään on ollut taas tommonen niinku keli, että räntää satanut ja vettä ja lunta ja ei tonne ulos oikein halua purattaa sitä keittiöä. Ja nyt sitten ollaan maalattu täältä näitä paikkoja, että olisi niinku muuten mahdollisimman valmis sisältö sitten ja pitää siivota vielä silleen, että tommonen niinku tosta hyllystä tuonne ovelle alueen ja tänne päin joku, mitä se menee sitten mitä se syö. Mutta katsotaan nyt, siihen se sitten niinku tulee ja sitten siitä ruvetaan tuonne ylöspäin sitä siirtämään myös. Ja käydään kohta katsoa tossa, kun on vähän aikaa vielä siivoilu, niin noita yläkerran työetenemisiä. Täältä ykköskerroksesta niin tohon on ilmestynyt tommonen lauta pystyyn ja linjalauta seinälle, että siellä on tuo profiili ollut pitemmän aikaa olemassa ja veikkaisin, että kun tuossa on myös laserit ja muuten se on jo kohdilla, että huomenna mahdollisesti lähtee tuohon sitten keittiön takaseinä syntymään. Ja se nyt taitaa melkein olla, että tähän tulee sitten niinku vessaa vielä tähän, niin se sitten oikeastaan on tämän kerroksen viimeiset seinät, mitä väliseiniä tässä tarvii tehdä, että sitten väliseinätkin on paikallaan ja sitten se on enää seinien tasoittamista ja alaslaskuja kattoihin, mitä tarvii tänne tehdä, että lattia hionta, mutta sinällään aika pitkällä tälleen niin kuin hyvin karkeasti sanottuna tämä on. Täällä on nyt nämä pari huonetta sitten niin kokonaan tehtynä ja nämä on nyt niinku tässä sitten seinärakenteet osalta valmiita. Tasoitteet sitten seuraavaksi. Ja kahtoo tuolla noin rasia nyt vielä kuntoista, mitä tuolla noita sähköjä ja pistorasioita tarvii ja noihin sitten noin tukkeet ja tuolla menee tuo keskuspalvelun imuristen yläkerrat. Mut ihan paljon täällä nyt näitä väliseiniä sitten se viime aikana tullut, että rupeaa niinku pikkuhiljaa näyttämään silmille, tämä tulee näyttämään. Ja näistä nyt on käyty enemmän ja vähemmän keskustelua näistä väliseinistä, että miten näitä niinku kuuluu tehdä. Ja näissä on niinku valmisteilla vaikka samanlainen materiaali ja samanlainen harkko ja pikkusen erilaisia ohjeita keskenään. Ja tää nyt sitten miten täällä on tehty, niin nämä on jopa nämä pystysaumat sitten on ohut rappaus niihin laitettu väliin, että se sitoisi tai se ei lähtisi halkeilemaan. Ja
ei ole tarkoitus verkottaa näitä seiniä läpeensä, mutta oviaukkojen nuo reunat sitten verkotetaan, antaa muut tuommoiset läpivientikohtien ympärykset. Muuten olisi tarkoitus, että tämä sitten niin kuin toivon mukaan kestää tältä. Mut kello on illalla. Tässä on tullut pitkä päivä taas työpäivän jälkeen, tämä pitkä vuoro ehkä, niin siivottua kellarissa ja järjesteltyä ja maalattua. Ja nyt siellä on keittiön paikat valmiina ja tuossa etupihalla siivosin myös aika paljon tavaraa tuosta autotallin oven eestä. Siinä oli myös kaikennäköistä metallihyllyä ja muuta tarviketta tuossa olikaan. Ja nyt tuossa on tyhjä väylä sitten huomenna kuorma-auton tähän peruuttaa ja polttaa niitä kamoja tuonne autotalliin. Niin päästään sen osalta sitten jatkamaan, kun ne keittiökamat myös sitten tulee. Ja tässä on aina sitten joka päivä on pyrkinyt polttamaan tuollaista kaikennäköistä pikkulastua, mitä tuolla sitten on takassa, että isommissa määrin, että siellä niinku takka kuivuu ja hirmu hyvä veto siinä on, että se tosi nätisti palaa se puu siellä savuttamatta kirkkaasti. Ja loppuun nyt innolla odotan, että päässään niin oikeasti isoille puukuormilla sitä testaamaan, että kuinka hyvin se ottaa lämpöä vastaan ja miten se sitä sitten luovuttaa. Ja tossa voitaisiin jossain välissä sitten niin katsoa vaikka joulun ja uuden vuoden välissä sitten ehkä noita sähkökulutuskäyriä saa nyt vähän sitten pitemmältä ajalta, että millekä se nyt sitten näyttäytyy, kun täällä kaikki eristeet nyt sitten lopulta on paikalla, että piipureikäkin on tukittu. Että mikä vaikutus sillä on ollut tuohon maalämpöön. Maalämpöhän täällä edelleen niin pääsääntöisesti on se sähkönkuluttaja. Toki koneet kuluttaa päivällä jotakin paljon akkukoneita, mutta maalämpökone on se pääsääntöinen energiankuluttaja tällä hetkellä. Niin katsotaan vähän, että mille se näyttää, mitä se on tehnyt.